Olet nyt saanut Vilman kautta kutsun vanhempain iltaan ja tällä kertaa Teams-videokokouksen muodossa. Kun klikkaat tätä linkkiä, voi olla, että se toimii ihan normaalisti, mutta joskus kun käytössä on työpaikan 365 tai opiskelu organisaation vastaava, niin se ei välttämättä toimi kunnolla. Jos koituu jonkinlaisia ongelmia, voit kokeilla seuraavaa. Oikea klikkaa tätä linkkitekstiä ja valitse avaa linkki inkognito ikkunassa. Tällä tavalla Chrome ei huomioi työpaikkasi tai opiskelupaikkasi 365-tunnusta. Edge-selaimessa se löytyy täältä, uusi In Private-ikkuna, ja Firefoxissa se on nimeltään uusi yksityinen ikkuna. Ja kun olet sen avannut, niin voit liittää. Ja tässä se on se pitkä osoite, jonka sieltä kopioit. Ja nyt kun tämä avautuu yksityisessä ikkunassa, niin tällöin ei pitäisi olla minkäänlaisia ongelmia.